terve. Täällä sitä nyt ollaan, Euroopan parlamentissa. Olen matkalla toimistoon, niin siellä minua odottaa terävä toimittaja, joka aikoo esittää hankalia kysymyksiä. Katsotaanpa, kuinka selviää. Jaha, hyvää päivää. Hyvää päivää. Niin, Paavo Väyrynen, kerropa, kuinka olet viihtynyt täällä Euroopan parlamentissa. Kiitos oikein hyvin. Olen kiitollinen äänestäjille siitä, että sain vahvan valtakirjan. En päässyt aivan äänikuninkaaksi, mutta kuitenkin sain suuren äänimäärän ja sen turvin olen voinut saada täällä parlamentissa mielenkiintoisia ja tärkeitä tehtäviä. Haluat kuitenkin kotimaan politiikkaan. Aiot olla ehdokkaana ensi kevään eduskuntavaaleissa. Miksi? Ilmoitin jo ennen Euroopan parlamentin vaaleja, että olen ehdokkaana ensi kevään eduskuntavaaleissa. Ja ilmoitin myös, että jään kotimaan politiikkaan, jos pääsen valtioneuvoston jäseneksi. Muussa tapauksessa jatkaisin työtäni täällä Euroopan parlamentissa. Puhuit puoluekokouksessa siitä, että oikeisto kokoomuksen johdolla pyrkii suistamaan Suomen Paasikiven ulko- ja turvallisuuspoliittiselta linjalta. Sanoit, että keskustan tulee varmistaa se, että Suomi jatkaa sillä viisaalla ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjalla, jota olemme sotien jälkeiset vuosikymmenet noudattaneet. Lupasit itse olla tämän taistelun etulinjassa. Kuinka aiot sen tehdä? Ilmoitin jo puoluekokouksen yhteydessä antamissani haastatteluissa, että tavoittelen ulkoministerin paikkaa seuraavassa hallituksessa. Ulkoministerillä on hyvin keskeinen asema Suomen ulkopolitiikan johtojärjestelmässä. Tasavallan presidenttihän johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Kun ulkoministeri vastaa näistä asioista valtioneuvostossa ja kun hänellä on läheinen yhteistyö tasavallan presidentin kanssa, niin tätä kautta ulkoministerin tehtävä on entistäkin tärkeämpi. Olet myös ilmoittanut, että olet käytettävissä, kun puoluevaltuusto valitsee ensi marraskuussa itselleen puheenjohtajan. Mistä syystä olet kiinnostunut tästä tehtävästä? Puoluevaltuuston ja sen puheenjohtajan asema on entistä merkittävämpi, kun Turun puoluekokouksessa puolueen sääntöjä muutettiin tähän suuntaan. Puoluekokouksestahan tulee vastaisuudessa entistä enemmän puolueväen suuri tapaaminen, juhlan luontoinen tapahtuma, jonka puitteissa on vaikea tehdä varsinaista poliittista työtä. Puoluevaltuuston asema korostuu aatteellisena ja poliittisena linjan vetäjänä. Toisaalta puoluevaltuuston puheenjohtajan asemaa vahvistettiin niin, että hän on puoluehallituksen ja puoluehallituksen työvaliokunnan kokouksissa mukana. Ja toisaalta hän on myöskin yksi meidän hallitusneuvottelijoistamme. Myös puoluevaltuuston varapuheenjohtajien asema vahvistuu, koska he tulevat toimimaan pysyvien valiokuntien, poliittisen valiokunnan ja järjestövaliokunnan puheenjohtajina. No kuinka voisit puoluevaltuuston puheenjohtajana vaikuttaa puolueen ja Suomen linjaan? No ennen muuta niin, että voisin olla mukana sekä puoluehallituksen että myös puoluehallituksen työvaliokunnan kokouksissa. Tätä kautta olisin päätöksenteon ytimessä ja ajattelen, että kokemuksellani ja asiantuntemuksellani voisi olla siellä käyttöä. Toisaalta asema hallitusneuvottelijana on hyvin keskeinen. Hallitusneuvottelijathan pitkälle ratkaisevat
millaiseen hallitukseen puolue lähtee, millainen on hallituksen ohjelma, mitä ministerin paikkoja me tavoittelemme ja ketä näille ministerin paikoille valitaan. Hallitusneuvottelijan asema on tässä mielessä hyvin keskeinen. Kaikki nämä vaikutusmahdollisuudet ovat tärkeitä ja ajattelen, että haluaisin olla mukana huolehtimassa siitä, että puolueen ja Suomen linja olisi tulevaisuudessa mahdollisimman kestävä joka suhteessa sekä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa että sisäpolitiikassa.